Ja tuolla oli Sonnikan perässä, niin tuo pitkästä suolapalaa pantuna pöytään. Kiitos, kiitos. Herrat on hyvät ja siellä on niin tuo Ollikalle oikein aitoa nakkilalaista mölsämehuu, niin tuo tinkissä tai tonkassa, kun eikö se pelata meinaa tää Ollikka kiinni. Kyllä, kyllä, mä oon aina pelipäällä. Epäilemättä. Joo, joo, mut mikä perkele Ollikka? No Ollikka. Tää, jonka naama paistaa, kun Mollikka. Sitten niin tuo Liimataisen Eskon ja Lohvan suun Rillun kanssa keksittiin, niin tuo tää Ollikka. Sitä ei kyllä pelipaitaa paineta. Jaa, niin kuin ei sitä Rilluukaan, vaikka Rillu miten haluaa. Joo. Vieläks sun kalo oli sitä urheilujuomaa siinä pänikässä? Joo, mullahan sitä tietysti on aina matkassa. Vai mistä pänikästä nyt puhut? No siitä, mikä päällä sä tsittaat. No tämä? Niin, eiks noit laulukamoja vois tikkaa vaikka meidän klitsun vai oot sä keikalle menossa? No duunikeikalle tekemään tätä toimittajan työtä. Eli kerrotaan kaikille Radiomafian koe-eläinpuisto-ohjelman kuuntelijoille, että tällä kertaa tutustumme salibändijoukkueen Jystersin toimintaan. Eli olemme mukana pelimatkalla, joka suuntautuu aina tuonne Helsingin Roihuvuoreen asti. Ja tälle matkalle tosin lähdettiin jo hyvissä ajoin eilisiltana, joten osa ohjelmasta on nauhoitettua tai tälle kannettavalle kovalevyasemalle tallennettua tavaraa. Minä olen Jöstä Sundqvist ja eniten tämän Jysters Old Guys-tiimin puolelta äänessä ovat ikämiesjoukkueen luottopelaajat Arne ja Olli. Sekä huoltaja, pelaaja, pelintekijä, kakkoscoachi, mailapoika, maalitykki Lassi Laamanen, jonka valmistamia pikaherkkuja ja pikkusuolaisia makupaloja me tässä nyt maistelemme bussin peräosan viihtyisessä loungeissa. Joo, mutta se on tätä Old Gays. Eikä Old Guys. Ahaa. Kun sen nimen takia mä niin tuon alun perin tähän porukkaan liityin, enkä lähtenytkään Livakalleksen ja Erin suon immun kanssa imussa, niin tuo siihen Jakomäen Jylhän joukkueeseen. Ja hyvä, ettei lähtenyt, kun välisarjassa voitettiin, niin tuo 5-0 ja 5-1, että se on Jylhällä lähtö lähellä, niin tuo ja kymppidivari kutsuu, niin tuo, vai onks niitä nykyisin Hesas jo 11 divaria? Joo, ja sitten täällä on Kinnusen Ilpo ja perällä Ossi. Jaha, Ossikin täällä. Joo, ja sekä selällä. Tietysti ehdoton ykköstykki, eli Lohvan suun Rillu, joka snakarilla hillu. Se Rilli siellä on. Joo, no, nouset sä sieltä bussin lattialta, niin me päästään tästä ohi. Väistä pikkasen. Maxi palaveri alkaa Dösän saunassa tai siellä saunatilan pukuhuoneessa puolelta. Et nyt Rillu perkele korkki päälle siihen kanisteriin, eikä yhtään enää sitä urheilujuomaa, ellet mullekin tarjoa. Saas nähdä, että mitä tästäkin taas tulee, niin tuo tulee, kun puol joukkuetta päissään makailee bussin lattilaan. Niin ja ennen peliä. Laitas Jari jotakin päälle, kun puikkari paljaana sitä hernepussiin heiluttelee. Rilli ei lopeta. Joo, vaikka sulla on vehkeet kuin Benjaminilla, niin kuin tuolla niin tuo nakkilaspäin sanotaan, kun tiedättekö te kuka tämä, niin tuo Benjamin on. Ei tiedetä, enkä ole ihan varma, että halutaanko me edes tietää, jos sekin on niitä sun entisiä poikakavereita. Tai petikavereita. Ei, pelikavereita. Tai petikavereita, niin kuin Niileksen nipa ja Nussukorve Kerkko ja ketä niitä oli? Ei kun skundit, hei älkääs kun rytpyyteet, niin tuo ruvetko. Kun se on Benjamin taikka Benjamin Nakkilan VPK on talolla, niin tuo huoltomiehenä ja tämä entinen sotavankin. Niin tuo, sotavanki? Joo, vaikka se väitti Verokosken valto, niin tuo, että se on siellä vieläkin niin vankina, niin tuo niin kuin Benjamin, vaikka sodasta onko 60 vuotta. No niin tämä riehakas pelireissu tai ottelumatka Roihuvuoreen, eli Roihikseen on samalla myös salibänditiim Jystersin pikkujouluristeily, joka tällä kertaa tehdään kuivalla maalla. Tällaisella luksusbussilla edestakaisin Etelä-Suomea ajellen. Eli te olette tänä vuonna 2001 aloittaneet ainakin ajoissa tämän pikkujoulusesongin. Perkele, meillä oli jo joulupäivänä ekat kokkarit tai cocktailpaatit. No niin. Mitkä mun piti jättää valitettavasti väliin, kun Tapanina oli duuni, kun piti juontaa ne Tenkasen Tapanin tanssi. Kyllä, kyllä. Vaikka otettiin me sit kuitenkin Tsilariuskin kanssa kuralienta, kun Ukeen systeri Siiri tuli Tallinnasta kylään. Joo. Ja sillä oli hillitön hinkki hiivaa mekessä. Ihme, että sitä sai itsensä ylös aamulla, kun tuntui, että sitä on yöllä tullut nielastus, että Silariukin joulukuussa. No, näihin joulutunnelmiin ja varsinkin Jystersin pikkujoulubileisiin sopii näin ollen paremmin kuin hyvin vakiokuuntelija Pertsa Pullisen levy toive, eli Koko Jumbo Stygen jouluversio, jonka esittää Kilun kaverin, eli Pertsan suosikkiyhtyön numero 1, Mr. President, Pullisen Pertsan toivelevylista. On päivätty 4.1.2001, joten tämä voi olla jo vanhentunutta tietoa tämän suosikkiyhtyeen osalta.
Joo, ja tuli vaan mieleen, että pitäisikö erätauon laittaa liisteri luikkareihin, liukkaammin nämä lettipäät. Lettipäät, teillä on isompikin porukka. Nyt rillukin on paljon ohkaset kutrit nutturalle, tai tehnyt tollaseen palihällän tosta takatukasta. Liehuu tuulet. Vittu, nyt on vitsit vähissä. Onko? Mitäs mä niin tuo tohon sanoisin muuta kuin, että ei naurata. Mut skundit hei, nyt otetaan käyttöön kikkakutone, eli heti aloituksen jälkeen niin tuo rillu astuu pallon mäsäksi. Niin tuo, tai siis astut se niin tuo niinku liiskaks littanaks heti kun naapuri saa boltsin. Ei se ymmärräkään. Ihan niinku silloin siellä Mellumäen ala-aste jumppasalissa, kun 48 lättäjalla lätyskä läsähti niin tuo pelivaneen päälle. Mut älä omaa mailaasti tuo poikkaset, taikka väännä mutkalle niin tuo... Kuulit? Onks sulla vielä isompi tossu tänään jalas vai kun... Esa väitti, että ne on ne 5-2 voimannostokengät kadonnut huoltokassista niin tuo viime viikon aikana. Vai oliko sulla soljet tai tollaset tarralenkkarit niin tuo jo sillasia mellun päässä? Ja rillulla revähti klabbi, kun se liukastui boltsin kanssa liukupäin puolapuita. Jotain pitäisi nyt keksiä, kun ei sunkalakaan haluja tulla huitoos takakas tänne baanaan. No ei, ei erityisemmin. Joo, aika lohduttomat lukemat taulun, vai mitä? No on. Vaikea selitellä sitä mitenkään, kun naapuri mättää maalle, kun liukuu ihnaat. Onko se nyt 0-19 vai mitä? Ei, kone on 3 onnistunut tekemään taas tuo jollain ilveellä sen yrittää. Jälkeen, kun mä konkkasin kentältä kinttupaskana pojesta. Joo, mut Lassi, ne onnistui jollain ilveellä tekemään 19 nyttiä, kun sä konkkasit ja kohotit tuo kentällä. No voi. Et välillä vois syöttää, eikä vaan soololla, kun se on säälittävän näköistä noin lihavana. En mä ole lihava. Et ehkä me ollaan turvoksis koko tiimi tämän joulumässälyn jälkeen, kun nää sunkan sortsit on mulle suunnilleen sopivat. Kireet sulla kiitti jopa. Vaan lainasta. Ei, nyt me tarvittais sitä sun kuuluisaa samba-askelta, millä sä hassutit vastustajia välirauhaa aikana. Minä vaan. Niin. Tosi potkupallo, eli potkis baanalla, niin kuin mummo kertoi, kun se näki sut livenä. Aha, se on mun tähny joskus pelaava. Joo, joo, niin kuin kaikki muutkin vanhat maista. Ketä teet nyt oli? Lindmanin Ookke ja Rytkös ja Aulis ja Levola Väiski, joka veti kuulemma kaikkea, mikä liikkui, mutta yleensä vasta matsin jälkeen. Se voi olla totta, joo. Et siinä oli just sitä etelän eksotiikkaa yhdistettynä pohjoiseen pöndemeininkiin, kun Vädde veti virsut jalassa tahallaan yli 5 metristä. Ja juoksi itse pallon perään, kun mummo venas puskissa. Ja on ne bylsinyt uimastadikallakin veden alla keskes kaboja. Sama kuin Eltsu ajoissa siinä nurtsilla lähellä kuolemankurviin. Tuleeks kohta taas sambagimmat heiluttaa hanuriin? Tauolla varmaan. Vai vieläks tässä on yksi tauko jäljellä vai oliks toi vika vihellys? Samba! Eikä yksikään ukko niin tuo saa puhtaita papereita pelistä, kun kääkätettiin kentällä, kun kanalauma. No siltä se kieltämättä sinä katsomuakin näin. Pidä sä karvaturpa mölyt mahassa, sinne kyllä mahtuu. Joo, joo. Olisit itse tullut tekemään taikatemppua, kun kerran näit, miten tökki taas koko touhu. Ei oo mun lajikat. Niin, aika vaikea selitellä, kun tää kolmas perättäinen tappio tällä kertaa... 0,27. No kolmas vasta vai? Niin, että ainoa positiivinen asia on se, että tällä kertaa ei mennyt yli 30 omiin. Vaikka muuten ryssittiin kyllä kaikessa muussa. Et vittu, jos ei pelit parane, niin mä alan vakavasti harkitsee sitä siirtymistä liikennelaitoksen sinisiin. Eli HKL Bluesiin, kun ne saa treenata duuniajalla. Ajaa. Ja just tos mun kanssa juteltiin, että joka jäppisellä on kondis kohentunut roimasti, kun 6-8 tuntia huiskii kisahallis 5 päivänä viikossa. Niin tää HKL Blues. Niin. Et ne on jo ihan vakavissaan funtsinut vaihtaa se seuran nimeksi ZSK-aks. Jos ei kaupungilla ole mitään sitä vastaan. Voi olla, että ne ei tykkää kyllä. Ne on 4. vuodessa noussut 9 divaria ylemmäs jatkokarsintojen kautta. Jumala. Sen on kai joku epävirallinen Suomen ennätys, mä luulen. Tai niin se vuoromestari ja ajopäällikkö Eskelinen ainakin väitti. Ja silloin kopiseinät täynnä sitä tilastoa. Bussimatkailu on tänä päivänä siinäkin mielessä mukavaa, että matka taittuu välillä vaikka saunoissa. Eli tänne 2-kerroksisen Fanwagonin
tilausbussin yläkertaan on tehty kunnon saunatilat ja jopa porheallas, missä osa pojista äsken jo polski. Tosin takalankartsa ehti jo sinnekin puhaltaa ne ryynit, että se porealtaassa istuminen liikkuvassa linja-autossa taisi jäädä tällä kertaa kokematta. Mutta tässäkin on hohtoa, kun keskellä kaupunkia saa tikata lisää löylyä, eli Olli voisi tikkaa vodaa kiukalla. Joo, eikä pelkästään vodaa tai vettä, vaan myös tätä vuoden alussa Alkon listoille ilmestynyttä ihmemehua, eli Lambada likööriä. Siinäkö sitä nyt on? Missä on samat poltit kuin kotimaisessa kossus. Älä perkele. Eri makuvaihtoehto löytyy. Ja haisee hyvältä. Huom, saman pullon sisältä yhteensä 9, joo. Eli nämä eriväriset esasit on niinku kerroksittain tämän pullon. Että ekaks maistuu banaani. Se on päällimmäisenä tuo keltainen, joo. Ja mansikka ja minttu ja... Mikäs tää on? Joo, nyt maistuu niinku mangorusina. Eli se on tää ruskea raita tai viiru, mikä on niinku neljäntel tässä pullossa. Ruskea viiru. Joo. Ja jos on rehellisiä ollaan, niin ei tää mangolle maistu yhtään. Paremminkin pesemättömälle peräpäälle, niin kuin niin Mertasen Mertsi tai se Tappi sanoo. No niin. Joo, et, ai. Et sikäli tää rusina sopii hyvin tän maun nimeksi, se ryppyreikä. No niin. Mutta olihan tätä kiva maistaa, kun seuran puolesta hommattiin tätä Lambadaa tähän tilaisuuteen peräti 36 pulloa. Niin tätä Lambadaa? Joo. Kun enempää ei Esa Oppeliin mahtunut, kun kaljaa tuli 113 koriin. Jumalauta, missä ne on? Ai. Et ensi kerralla haetaan bussille ne juomat suoraan Alkon varastolta. Onks Jossi maistanut tätä Lambadaa? No en tietenkään. No. Kyllä maali salibändyottelu tekisi aika nussakkaa. Joo, varsinkin niin tuo tonne toiseen päähän. Ja mielellään joo. Mitäs coachi on mieltä? Pitäisikö toi Ceroni tuo heittää kehiko? Tässä on tää meidän uusi päävalmentaja Mikki Rehnberg. Alun perin Haifkista, eli Haukilahden IFK:sta, niin tuo tää meidän porukkaa valmentamaan tullut pelikulta ja veijarin tuo. Joo, ja just kuulin kuule aivan älyttömän vitsikkään jutun, minkä Rillu mulle kertoi erätauolla. Tiedättekö te, millaista on oikein kunnon rodeoseksi? No millaista? Sellaista, että naidaan vaimoa takapäin ja kerrotaan samalla, että sihteerikin tykkää siitä. Ja sen jälkeen yritetään pysyä sisällä 8 sekuntia. Joo. Et se on sääli, että mulla ei sattuneesta syystä ole omaa vaimoa tai vaimoa ollenkaan. Se on aika yllättävää. Mut mitä tuohon peliin tulee, niin siihen mulla ei ole mitään lisättävää, kun mitä mä silloin jo päivällä sanoin, kun istuttiin drinksuilla Kühlenberger Groupilla. Vaikka vieläkin naurattaa se Fräntillä Hesan juttu siitä, kun joku niistä pudiskavereista oli kertonut, että sen pitäisi viikonloppuna päästä serkun häihin. Ja Valkku tai valmentaja oli sit kysynyt, että kumpi on sun serkkus, sulhanen vai morsian, niin kaveri oli sanonut, että molemmat. Joo, ja mä olen mun koirani kanssa tehnyt sopimuksen. Tämän no, Münsterstoffel über alles Horst Heinrich Zimmermannin, eli mun kääpiö Saksan seisojani kanssa. Se ei runkkaa sohvalla ja mä en sit heitä sitä bussin eteen. No niin, jumalauta. Aikaisemmin oli aina tyynyks mäidässä ja välillä koko sohva sottasena. Vaikka oli mussa itsessänikin syytä, kun Keijon tai Keitsin kanssa rakasteltiin siinä ilman lakanoita. No niin. Mut ei ikinä oo sentään kelattu tumppuun, niin kuin Hyvinkäällä kuulemma sanotaan, niin kuin Rillu kertoi. Ai tää lohvasuun Rillu, jolla on mielessä niin pelkästään se yksi asia. Niin. Itse Mr. Hyvinkää vuodelta 82. Kun se kirjoitti ylioppilaksi, tai siis yritti kirjoittaa, ja muun muassa äidinkielen aineessa kirjoitti aiheesta tämän päivän Tampereen Hämeen henkinen keskus. Et jos Tampereella haluaa sanoa naiselle, että mä rakastan sua, niin silloin sanotaan, että lähdetäänkö hervantaan paneen. Ja esileikkiin voi yllyttää oman vaimonsa toteamalla makkarissa, että Roblessa itses märäksi, niin mä käyn sillä väliin paskalla. No, siis Rilli tai Rilluks noita juttuja on taas kehitellyt. Onko siellä joku ruuvi löysällä vai muuten vaan himassa vaikeet? Ja just
samassa tilaisuudessa niin tuo Köppelkreutz-kerholla, missä muuten itsekin niin tuo usein iltaisin istuin. Minä vai? Niin siellä sitten testattiin näitä annoksia. Joo, mutta mä oon muistaakseni kerran istunut kyseisellä kerholla kevyellä lounaalla. Niin, muistaakseni nimenomaan. Yleensä oot ollutkin niin tuo Jurris kuin Juvonen. Puhutaan nyt samasta miehestä. Näistä annoksista niin tuo vie sen verran, että kyllä tää luksusannos enempi niinku mun omaa silmäni tuo niinku miellyttää vai mitä niin no, tuo. No tää tavallinen annos ja luksusannos, ne näyttävät kyllä ihan samanlaisilta. Ei, kyllä niissä on eroa. Kattos, kun tää niin tuo luksusannos tarjoillaan niinku pestyltä lautaselta. Show me the meaning of being lonely. Ai, Köppelkreutz-kerholla vai? No, en tunnusta ainakaan. Sielläks sä istut joka ilta, kun et enää prenkuskään koskaan? No tietääkseni en istu, että tää on taas niitä kummallisia kaupunkilegendoja ja sarjassamme käsittämättömiä kertomuksia. Niin vaikka oltiin me Sunkan kanssa baanalla just pari viikkoa. Ja jäytiin jossain McDonaldsissa. Kun sä saat mut houkuteltu johonkin oboja konsertissa. Niin silloin joo, kulttuuria. Ja Lehtisen Raikalta kysyttiin sitten, että osaisko se suositella sen konsertin ja jotain rockimpaa. Niin Raikka totes naama perusukemme, että mitäs Hotel Intercom? Kontinentaalin pianobaari. Ja just tää sama juttu, minkä mä Rillulta kuulin, että joku likka oli taksissa tarjonnut itteensä kuule sille kuskille niinku kyytipalkaksi. Ja oikee yäk revittely vie fjössiä siellä takapenkillä ja suhari oli vaan vilkassu ja kysynyt, ei sul pienempää sattus olee. No mä kuulin, että lohvista tää Rillu, joka skrepat reisillä killun, niin oli kiskalta käynyt joskus blackjackia ostamassa ja Hyvinkäällä. Ja myyjätäti oli sitten miettinyt, että jaa, että niinku black, että se on musta ja säkki, niin voisi tietysti olla säkki. Et tarkoittaako se musta säkki sitten tämmöstä jätesäkkiä? No se oli Rillu vähän nolona kysynyt, että ei sulla pienempää sattus ole. Siis vitsejä vaan vähän, että täällä vaikka oma joukkue tai tiimi on hätää kärsimässä. Kato, ei tää sukka vielä niin pahalta näytä. Eikö näytä? Viimeksi oltiin 0-16, eli Kojo 16 tappiolla tässä vaiheessa. Aha. Ja toisella jaksolla ottelu oli kääntynyt kotivoitoksi, kun paukku petetään, että Petri Repo räväytti ylärimaa. Jaa, maali oli lähellä. Siinä alkoi vastustella pöksyt tutista. Ja yhden kerran on myyriinkin osunut, kun hyvän tekeväisyysmatsis mäiskittiin päähän sitä molkeen, niin vittu se pudotti bollero suoraan lapaan ja loput saisit lukea seuraava päivä sanomalla. No. Niin vaikkei näistä matseista palas rivata esimerkiksi Stadaria tai Iltsikaa. Ei vissiin joo. Kun kai ne vieläkin funtsi, että on tällaista homokyykkää, niin kuin tät tietysti vähän onkin. Ai mitä tää on? Homokyykkää. Kun mulla tuli mun armeija-aika mieleen, niin tuo Porin prikaatissa, kun yksi Letmanin Juha taikka Juhis selitti aamulla alikossulle, musta tuntuu, että Lassi tuolla yläpunkassa on homo, kun se vapisee aina, kun mä suutelen sitä. Mut tiedättekö te, mitä ne täällä niin tuo niinko neuvoo keittokirjassa siitä kinkun kypsentämisestä? No mitä siellä on? Kun mä kinkkua ajattelin, niin tuo pikkujoulupileissä niinko tarjota tai tarita, niinko nakkilaspäin sanotaan, niin tuo kun kinkkuu taritaa tai pannaan tarille, niin tää lukee, liha on kypsää, kun palovaratin soi. Vaikkei tää valo mikä palovaroti soikka, niin liha on kypsää siirtymään vilvoittelemaan välillä vai mitä? Kyllä. Miten muuten joukkueen saa psyykattua ison rökäletappion jälkeen taas seuraavaan otteluun päävalmentaja Mikke Renberg? No sen kun tietäis, niin olisi viisas mies kuule. Mut kuka tietää, miten venäläisen ilotytön saa kiihtymään? No mitä? Jättää maksamatta. Ja sitten oltiin, Ja sitten oltiin Tadelin kanssa kaksi seuraavaa viikkoa kahdestaan siellä Kanarialin tuo. Tietysti tuli ulkoiltua aika paljon, kun Taneli pämppäs minkä kerkesti tuo ja parvekkeella piti käydä sit oksentamassa. Se oli ulkoilu. Mulle tuli mieleen, kun Frederikin kanssa juteltiin, ei vittu, just tossa joulualla ja Reetu oli johonkin Juntanböölle ollut keikkajärkkereihin yhteydessä ja kysely, että millainen akustiikka teillä on siellä seurojen talolla, niin järkkäri oli todennut, ei meillä ole mitään akustiikkaa, sentä saatte tuoda mukana. Missäs muuten Lopsanderi luuhaa, vai onko Tarja muuttanut pysyvästi ulkomaille? Ei, kun se on talvilomalla.
tosi Jamaikalla asti, mutta kuitenkin käyttää niitä vuosilomapäiviä heti näin vuoden alussa. Joo. Eiks hän ole just se sama, niin tuo postimyytiluettelon povekas mannekiin, niin kuin pose kannessa ilman rihman kiertämään, niin tuo jätä Ollikin esitteli rintalihasten no, Olli on ollut ainakin, joo. Jotain jumppamattoa samassa luettelossa. No ilman rihman kiertämään. Aikaa, kun ne kuvat otettiin jo pari vuotta sitten. Nyt alkais taas olla tarvet, kun on jumppa. Kyllä, sä oot tosi löysessä kunnossa. Toisin kuin sinä. Niin on. Ne, kun sä treenaat kuulemma 10-12 tuntia joka päivä. Vähän on kuntia tullut nostautua, joo. Ja sit sulla on hampaisuudet kuoret. Eikä ole, he, mitä? Perkele poika mannekiini ja Mr. Kulosaari. Miten voi olla muuten miehellä noin valkoiset hampaat, ellei sillä on duunattu uudet kuoret? Ei, kun mä vaihdoin vaan hammastahnaa. Älä valehtele. Siis, mulla on aina mukana koko tää mun kosminen kirjasto, niin kuin matkalukemis. Kosminen kirjasto? Joo. Ja sen lisäksi vielä foliopaperilla vuorattu silinterihattu päässä. Ja toi foliopaperi estää siis avaruuden muukalaisia varastamasta tai kaappaamasta sun ajatuksiasi. Joo, näin on. Koskaan ei voi olla liian varuillaan. Mutta tässä on Jönställe oma kappale, tätä mun ja Tuuli Kellokajun yhdessä kirjoittama tunteellinen tietokone Sensitive Computer-teosta, mistä Duuria-lehdessä todettiin, että kyseessä on kaiken puolin erikoislaatuinen ja suorastaan sykähdyttävä lukuelämys. Aha. Tai mä siinä arvostelussa tarkoitin, että tää kannattaa lukea. Niin sä oot ainakin itse arvostellut tän. Joo, niin, tai ainakin ostaa tää kirja, koska kannattaa, sen takia tää on kirjoitettu, eikä vaan niinku omaksi maksi. Kirjailija, elämänfilosofi Tero Luotola, sä oot tässä kirjan kannessa niin sanotusti käsi ojossa tai pykälä pystyssä, Temmi Tanassa ja Viisari Vinossa. Eli mitä tämä niinku kuvaa? Takakannessa puolestaan Tuuli esittelee sitten omaa takakantaa ja vielä lähikuvassa. No joo, mä puhun nyt vaan niinku omasta puolestani, eli etupuolesta. Joo, tästä nyt tässä. Joo, että tossa on tavallaan niinku ihminen herkimmillään, kun heppi sojottaa niin suorana, että kipeätä tekee. Kyllä. Tää sisäsivulla, eli sivulla 34, mä oon just työntynyt Tuulin tuheroille. Täällä on ihan täyttä tavaraa. Tää on niinku luonnollinen jatke tai jatkumo tolle kansikuvan eroottiselle vihjailulle, missä miehellä on mulkun päässä koko maailma, tai niinku ajatukset on nupin sisässä. Et silmistä voi jo nähdä, että kohta mälli lentää, kun katse harhailee, kun huonosti rakennettu risteilyohjus. No niin. Täällä on muuten isännöitsijän tekstiä mukana. Olli tekstiä. Joo, pari snadia vainausta tän Ollin puheesta. Tää uusi mittajärjestelmä. Mikä? Eli millipillu, senttipillu, desipillu, vittu, dekavittu, hehtovittu, margit. Joo, mut Zero, hei. No. En mä sitä tarkoittanut, että se olisi ainoa miehen mitään. Ei millään, missä tapauksessa. Mut noin snadin vehkeen kanssa voi tulla vielä vaikeuksia, kun toi alkaa olla jo luonnon oikko. Ai joo. No eipä olleet Misu ja Mirva Kaudista, Katariinasta tai Liisa-Maijasta puhumattakaan sun kanssa samaa mieltä, vaan suorastaan häkeltyneenä ja hämmästyneenä ja peloissaan silmäilivät mun siitä. Tää on aika hyvä tää toinen mun sitaatti. No mikä siellä on? Tää laina tai saunaillasta, kun mä oon heittänyt snadissa Jurvelas, et kuka tietää, miksi kaunista tyttöä kutsutaan tää Helsingissä? No, tietysti turistiksi. Juu, ja tän valmentajauran mä aloitin vasta Haifkissa, eli Haukilahden IFK:ssa. Et sitä ennen mä pelasin 1,5 kautta Kauniaisten Rollsissa. Ja 2,5 kautta Vihdin Fireballsissa. Ja 2,3 kautta Harkkareissa. Ja sit vuoden ja 2,3 kautta Tapiolan huumennuorten auttajissa, eli Tahnassa. Mut kaikkein ihaninta oli kuule pelata ne parhaat vuotensa Fireballissa. Kun yhtä aikaa saattoi kentällä olla koko klaani, eli mä ja Myntbergin Raikku ja Schöpikin Stefu ja Lillan Lindberg ja Ikkeströmin Krisu. Kaikki saatana. Et se oli aikaa moistaa mylläkkää niin kentällä kuin kentän ulkopuolellakin. No varmaan oli jo ulkopuolella ainakin. Mut niinhän se on niinku sanotaan, että mikään ei ole yhtä surullinen näky kuin vanha väsynyt homo. Et vaikka sulla olisi millainen polmu niskassa tai koppalakki kallellaan ohimolla, niin ei se enää sytytä. Arska, kuulet sä? Tulipallo täällä housussa hiipunut. Oi perkele!
Lukemat ovat tällä hetkellä vähintäänkin lohduttomat 0-23 tai kotijoukkueen Roihuvuoren Hudahuda ensimainittuna 23-0. Eli tästä ei taideta enää nousta, vai kuinka kakkosvalmentaja Lassi Laamanen? No nyt jos aloitusvoitto, niin tuo satuttaa saamaan ja nopeasti, niin tuo 2-3 kuittausta tai maalia peräkkäin, niin tuo, niin siinä olisi vielä niin tuo ohkainen mahdollisuus onnistunut. Näin vähän aikaa. Tietysti niin tuo aikaa Hudan puolelle ja 17 sekuntia, niin tuo, mutta maali tekisi nussakkaa, niin kuin nakkilaspäin sanotaan. Niin tuo, että joku jos maalin tyrkkää, niin mä yhdellä kädellä käyn käsillä seisonta ja siitä sitten tee 100 napakkaa punnetta. No niin, kuulitko no, pojat? No kuka menee? Meneekö Tsero, kun sulla on valmiiksi kypärä ja pleksi päässä? On vaikea salipäännys yleensä ja kypärää käy. Tällä miehellä on aina kypärä. Mikä vitun pyydys toi nyt on? Onks toi se Järvisen Kaiden Jofa, mitä se mullekin kaupitteli 20 kympillä? Tää on Kaiden kypärä. Niin Vermossa olisi V5 on ollut joku varma nakki heti ekas lähdössä. Ja nyt on ilmasta rahaa ollut tiedos pienellä panoksella 200 000. Ai jumalauta, kun olisi tiennyt taas. Joo, kun just joulun alla ne voitti raviporukan kanssa 11.90. Katot, saada. Joo, mut sitä oli jakamas 16 jätkää, et siitä ei tullut kuin 74 penniä per naama. Kyllä se kyrpii, niin tuo tämmönen takaisku taikka tappio. Niin tuntuu pahalta. Just tuntuu, että oltais niinku aallonpohjasta oltu niinku tulos ylös. Kyllä, kyllä. Niin kuin ajattelee, että mä en yli 17 vuoteen ole hävinnyt kertaakaan sähly- taikka salibändimatsiin. Niin oman uran aikana silloin, joo. Ja nyt ollaan sit Justessin kanssa kohta hävitty 33 peliä putkeen. Se on aika et se panee aika huonoa mainosta valmentajalle. Et mistä löytyis maalintekijä ja molosku tai molari ja pelintekijä ja pari pakkia ja yksi taikka kaksi nopeita laituria. Tai uusi valmentaja, mä luulen. Et kun ajatellaan, että mä itse odotin aika paljon enemmän, paitsi Liksaa, niin myös meidän kipparilta, eli Lohvikselta tai tuolta Rillulta. Vai nostakaa, hän... se, nostakaa he ylös nyt sieltä. Vaikka Rilluhan on luonnon lahja, koska on, ajatellaan, että vielä pari kolme kuukautta sitten hän laulo vie Cornflakes-mainoksessa. Tirkistellessäni riemun reiästä peremmälle konehuoneeseen tunsin, kuinka telttakeppini kohosi ja paimen sauva pystyssä ryhdyin lähemmin tutkimaan tavaraa kuin sarvijaakko tai sähköjänis. Sapeli sojossa pumppasin petipartnerin penaalista lemmen liisterit, jonka jälkeen suoritimme niin sanotun syväporauksen ja elimen siirron useampaa kertaa. Riiputin mutteria murmelinpesä eli karvakukkulan reunalla ja jo kohta saivat kantokassit taas sellaista satikutia, ettei paremmasta väliä. Kirjoita ja kerro, kuinka Koe-eläinpuisto-ohjelma on vaikuttanut sinun elämääsi osoitteella Radio Mafia, Koe-eläinpuisto, postilokero 17 00024 Yleisradio. Ohjelmalle kuunnellessa sujuu se seksi-akrobatiakin paljon paremmin ja vähän kokeneempikin kissan kaataja saa uusia ideoita, vaikka Hellun Flotkolla olisi lappuluukulla eli rättiviikko ja Japanin lippu pikkupöksyissä. Tero Luotola tässä, haudi. Jörnimisen jälkeen toiseksi parasta ajanvietettä taitaa olla Radiomafian koe-eläinpuisto-ohjelman kuunteleminen. Ja jos mä satun olemaan yksin, niin mä saatan tehdä sitä yhtä aikaa. Ai, et ei ois niinku ulkomaille mitään mahkuja. Vaikka Jusa ja Peetu ja Essi ja Spiku suositteli, mun kandeis kokeilla esimerkiksi Sveduihin tai johonkin tuonne Eurooppa-kentille. Se on isoa bisnestä siellä päin sähly tai salimen. Joo, mut ne on vaan lääpällään sun slerbaan tai siihen letkoon, et älä niitten puheista välitä vitun tai kullinkaan vertaa. Tässä on sulle kuitenkin tää parhaan pelaajan niin tuo palkinto, eli 2 rullaa teippiä, niin tuo, niin kuin, ole hyvä. Ai, tää on vielä tätä omalla nimellä varustettu teippi. Tää alkoikin olla jo lopussa, kun mä tein edellisestä erkkarullasta itselleni tämmösen talvipipon. Ihan stailin näköinen, mut älä tommosta pane päähän sit, kun ne kansainväliset kykyjen etsijät ja pelaajamanagerit tulee katsomaan meidän harppoja. Vaateltiin Lassin kanssa, että käytäis kisiksellä lyhkäiset treenit vetämässä nyt illalla, niin ei tarvitsisi enää aamulla herätä niin aikaisin ylös, kun mullakin on miekkailuseuran klubi-ilta. Mut mä menen sinne vasta vähän myöhemmin. Tietääks ne tarkkailijat, että Petri Repa on se nimi, mitä niitten kannattaa niin tarkkailla? Kyllähän ne semmosen tietää varmasti ennakkoon. Vai pitäisikö joku tekstari lähettää, että ne tietää, ketä pitää kattoo?
vienyt ne teipit sinne pelikassiin ja sit istut omalla paikallasi ihan hiljaa, niin tuo, niin mä tuon sulle mehua, kun ei ne tuolla ulkomailla mitään nimiä kysy, niin tuo, kun kyllä ne heti näkee, mikä sä oot miehiäs valitettavasti. Ja loppujen lopuksi luvassa oli kuin olikin huusholli-piiskaa ja herkkuparrua. Riippakellit roikkuen Ismo käytteli instrumenttiaan kuin aikamies, joten lahjoitin hänelle lemmenlippaani avaimet ilomielin. Kuntosarvi sykähdellen hän työntyi syliini ja antoi heti aamutuimaan aikamoista haipakkaa. Kirjoita ja kerro, kuinka koe-eläinpuisto ohjelma on vaikuttanut sinun elämääsi osoitteella Radio Mafia, koe-eläinpuisto, postilokero 17-00024 Yleisradio. Siis Radio Mafia, koe-eläinpuisto, postilokero 17-00024 Yleisradio. Siis kesken harjoituksia. Joo, osaatko edes soittaa? No ainakin se on harjoitellut jo yli vuoden ja osallistunut hopeaharmonikkakisan karsintoihin Hyvinkäällä ravintola Hopealyhdyssä. Hopparissa. Ja, joo, ja nyt uutena vuotena oli keikka Haikaran pesän ravintolassa. Kato, perkele. Joo, eli kesken Jyster-seuran Old Guys-joukkueen, eli yli 45-vuotiaiden tiimin palauttavia harjoituksia, joukkueen toistaiseksi ainoan maalin tehnyt Jari Rillu Lohvansuu esittää meille oman harmonikkasävellyksensä Oksat jäiset tuuleneessä kilkkaa, vai onks tää sen biisin nimi? On. Kurkistaessani ampuma-aukosta sisään hunajapurkkiin tunsin, kuinka ilokalikkani kovettui ja orkkukeppi ojossa ryhdyin lähemmin tutkimaan jouhimertaa kuin uroshuora tai horokolli. Temmi taisteluasennossa näppäilin kimmakaverin karvahaitarista kipakat polkat, jonka jälkeen suoritimme niin sanotun kuivapesun ja rasvahuhtelun useampaan kertaan. Leputin lertsikkaa Revanderin eli Rönttösen päälle ja jo kohta saivat naavapallit taas sellaista kyytiä, ettei paremmasta väliä. Kirjoita ja kerro, kuinka koe-eläinpuisto-ohjelma on vaikuttanut sinun elämääsi osoitteella Radio Mafia, koe-eläinpuisto, postilokero 17-00024 Yleisradio. Siis Radio Mafia, koe-eläinpuisto, postilokero 17-00024 Yleisradio. Ohjelmaanne kuunnellessa sujuu se patja tanssikin paljon paremmin ja vähän kokeneempikin majavan pamputtaja saa uusia ideoita, vaikka emännällä olisi kukinta aika, eli rättärit ja happy days. Vittu, kaamilta kurtu kitinä. Aika rasittavaa. Turrilli pois sieltä, siellä on treenit. Alla pojan puhisuttaa haitarinpalkeet, kun ei se enää häiritse, kun siitä ei tule enää mitään ääntä muuta kuin pientä pihinää. Kyllä se on soi vielä. Oisko Aarne muutakin tenkanen ite tjungaani tuo jonkun tsibaleen, niin kuin täällä Hesastai sanotaan. Vähän niin päälle vedät jonkun. Silloin olisi Rillulla niin toivelauluvihkoja mukana, niin tuo missä on soinnut, että löytyisikö niistä joku sopiva. Niin no ei varmaan löydy. Laula. Tää löytyy, mut se bungaa seuralle 17 000 tohon käteen, kiitos. Se on taksa tänä päivänä, kun tuolla on tupaturvoksis joka puolella, kun bändikas käydään keikkaa heittämässä. Onko? Joo, Elimää Essolla tehtiin just uusi yleisöennätys. 12. Kato, se on jää. Mut siinä oli sit Asko ja Jussi, nää huoltoasemahoitajat mukana. Eli mä toivotan kaikille koe-eläinpuisto-ohjelman kuuntelijoille oikein hyvää illanjatkoa Radio Mafian laadukkaiden ohjelmien parissa. Nyt ei muuta kuin näkemiin, kuulemiin ja moi. Joo, tässä on muuten Sundqvistille kasetilta ja tsipalle. Tää se pornoversio niistä mun karaoke-kappaleista. Se ei niistä, just. Ja kuinka ollakaan ruottis, totta kai. Tämähän täytyy kuunnella ja laulaa vaikka mukana.